Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa totuuselokuvasta vlogin pariin. Nimimerkki Tiina Nova pyysi, että käsittelisin elokuvaa Rööperi, eli tätä vuonna 2009 ilmestynyttä kotimaista rikos- kautta toiminta-elokuvaa, jonka on ohjannut Aleksi Mäkelä ja tuottanut Markus Seli. Tähän perustuu muuten samanimiseen kirjaan, jonka on kirjoittanut rikostoimittaja Harri Nykänen ja Tom Schöberi. Ja itse asiassa Tom Schöberinä, eli Tomppana, nähdään tässä leffassa Samuli Edelman, eli tämä perustuu, jos ei todellisiin tapahtumiin, niin ainakin todellisiin legendoihin. Kirjaahan mä en ole tosiaan lukenut, mut kiinnostaa kovasti, mutta en ole vielä lukenut, jotenka mä puhun vaan ja ainoastaan tästä leffasta. Tämähän tosiaan keskittyy kahteen kaverukseen pääasiassa, jotka on siis Tomppa, eli Samuli Edelman ja Krisu, jota näyttelee Peter Frantzén. Leffan tapahtumat alkaa 60-luvun lopulta, kun nämä kundit on semmosia parikymppisiä. Ne myy viinaa Punavuoren kulmilla ja sitten ne kyllästyy siihen ja on silleen, että hei, elämässä pitää olla jotain muuta. Ja sitten ne vallottaa Punavuoren väkivaltaisesti ja, tai Punavuoren niin kuin tämän pimeän viinakaupan ja alkaa heittää lestiä sitten siinä ja tekee sillä massia. Mutta siinä vaiheessa, kun keskiolut tulee ruokakauppaan tai maitokauppaan, niin ongelmat alkaa, koska pitää keksiä jotain muuta. No, Tomppahan on tosiaan tavannut sitten naisen, Pihla Viitalan esittämän Monikan, jonka kanssa he styylaavat. Ja tämän Monikan tahdosta, niin tämä Tomppa sitten päättää, että okei, nyt mun täytyy ryhdistäytyä ja jättää nämä rikolliset jutut taakse, kun taas sitten Krisu toteaa, että tai hän lähtee Ruotsiin ensin myymään viinaa, mutta tutustuu siellä sitten amfetamiiniin, alkaa myymään sitä ja myös sitten itse käyttämään ja siitähän sitten hänen syöksykierteensä alkaa. Eli tämä leffa tosiaan kertoo niin kuin näiden kahden hahmon kohtaloista ja miten ne kietoutuu toisiinsa. Ja periaatteessa leffa loppuu 80-luvun puolivälin tienoille, kun Krisu katoaa. Tai itse asiassa tässä leffassa Krisu tapetaan, mutta sen verran tiedän todellisista tapahtumista, että toi Krisu katosi ja häntä ei ole löydetty sen koomin elävänä eikä kuolleena. Muita keskeisiä hahmoja tässä leffassa on Kari Hietalahden näyttelemä Kari ja sitten myös Pekka Valkeajärven näyttelemä Uki Kukkamaa, tuo legendaarinen kassakaappimies, jota epäiltiin muun muassa muutamasta ihan niin kuin murhasta tai henkirikoksesta. Ja jos joillekin katsojille Uki Kukkamaa on tuttu fiktiosta, niin kyllä Ride TV-sarjassa Esko Salminen näytteli Uki Kukkamaan nimistä hahmoa, joka ilmeisesti jollain tavalla perustuu tähän todelliseen Uki Kukkamaahan, mutta ei ole niin kuin varsinaisesti tämä oikea Uki Kukkamaa. Pekka Valkeajärvi muuten tekee ihan törkeen hyvän roolisuorituksen Ukina. Mä oon tämän leffan nähnyt 3 kertaa. Tämä on ilmestynyt 2009. Ja mä oon ostanut itse asiassa tämän DVDn todennäköisesti 2010 tai 2011. Ja mä silloin katsoin tämän ekan kerran. Leffa jätti vähän kylmäksi. Siis sillä tavalla, että tossa on asioita kyllä, joista mä tykkään. Mutta, sit on se mutta. Mutta on sitten asioita, joista mä en tykkää. Mä itse asiassa katsoin ton vajaa vuosi sitten. Viime keväällä, kesällä. Ja tarkoituksena oli tehdä arvostelu jo silloin, mutta mä en osannut muodostaa tuosta leffasta mielipidettä. Tai siis sillä tavalla, että tämä on semmoinen elokuva, josta niin sanotusti en ottanut selkoa, siis silleen, että mun kannattaisi laittaa kamera päälle ja alkaa puhumaan. Mutta nyt 3. kerta toden sanoo. Katsoin leffan ja yritän puhua kameralle. Ajatukseni ovat hieman sekavat edelleen kyllä. Tässä on tosiaan paljon hyvää, mistä mä tykkään. Esimerkiksi siis Pekka Valkeajärvi Uki Kukkamaana on ihan helvetin hauska hahmo. Ja se on itse asiassa semmoinen,
mitä mä olisin ehkä toivonut ihan piirun verran enemmänkin tässä tähän leffaan, etenkin kun Ukio oli semmoinen aika merkittävä hahmo tuolla Punavuoressa, mikä oli tosiaan vaarallinen kaupungin osa. Tässä itse asiassa, kun esitellään Uki Kukkamaa, niin se on hieno kohtaus, kun se tulee, on päässyt linnasta, menee baariin ja sillä on kaveri, niin kuin istuu baaritiskille ja katso Uki, mitä jätkä, niin tämä Uki vetää suoraan puukolla jätkää vatsaan, jota itse asiassa näyttelee Pekka Huotari. Ja sitten se on hieno, kun häntä kannetaan sitten baareilla pois ja poliisi sitten sanoo, että niin, että et nähnyt mitään, etkä kuullut mitään, mutta eihän sua puukotettu selkään, vaan perkele mahaa, että kerro nyt, että kuka se oli. Ja en minä mistään tiedä, ja kun se on tosiaan baareilla, niin puukko edelleen törryttää mahasta. Hehe. Tässä on itse asiassa tosi paljon niin kun, tämmöistä Aleksi Mäkeläläistä huumoria, ja koko ajan vähän semmoinen, tai etenkin leffan alkupuoliskolla on semmoinen veijarimainen ote ja huumoria tuodaan hahmojen kautta. Etenkin tämä Kari Hietalahden näyttelemä Kari, joka on vähän semmoinen mammanpoika, joka sitten kun hänen äitinsä kuolee, niin hän tosiaan mikä tämä nyt oikea termi on, laitostoituu. Mutta siis kuitenkin, että kun hän joutuu vankilaan, niin hän ei pärjää niin kuin ulkomaailmassa omillaan. Hänen pitää päästä vankilaan, koska siellä hänelle tehdään ruokaa ja kerrotaan, mitä tehdä ja näin. Mutta sitten tämä varsinainen tarina, eli tarina Krisusta ja Tompasta, niin tässä tämä on samaan aikaan hyvä, että vähän, mä en sano huono, vaan semmoinen, mikä jättää toivomisen varaa. Siis sillä tavalla, että tämä on selkeä viihde-elokuva. Tämä on, siis no, kaikki, jotka on nähnyt Aleksi Mäkelän leffoja, tietää, mistä on kyse. Tämä on tosi Aleksi Mäkeläläinen elokuva, ja se on mun mielestä ehkä tämmöiselle tarinalle huono asia, koska mä olisin halunnut nähdä tosta leffasta hieman raadollisemman version, hieman realistisemman version ja niin sanotusti elämänmakuisemman version. Okei, sanaa ei saa käyttää. Mutta tuossa on koko ajan vähän semmoinen niin kuin fiilis, että hei, mä katson elokuvaa ja se ei missään vaiheessa imase mua mukaan, vaikka mä viihdyn niitä asioita katsoessa, mitä mä katson, niin tää elokuva ei missään vaiheessa saa mua otteeseensa. Tässä on jotain semmoista, mikä etäännyttää mua tosta tarinasta. Ja mä en tiedä, mä en osaa sanoa, että mikä se on. Mä en missään vaiheessa usko, että mä oon 60-luvulla tai 70-luvulla tai 80-luvulla. Vaikka siellä on hyvää lavastetta ja on hyvin puvustettu ja kaikki, mutta niin kun tässä on aivan liian 2000-lukunainen ote, mikä itse asiassa kulminoituu Jasper Pääkkösen esittämään korppuhahmoon, joka ilmeisesti perustuu siihen yhteen rikolliseen, jota kutsuttiin snobiksi. Ainakin hän vaikuttaa hieman semmoiselta snobilta, mitä pidemmälle leffassa mennään. Ja itse asiassa tässä leffassahan hänen kaksi tämmöistä hanslankaria sitten tappaa sen Krisun. Ja mitä nyt on lukenut, niin tämän Krisun katoamiseen epäillään, että tämä snobi ja Uki Kukkamaa niin kuin olisi osallisina. Mä en tiedä, miten kirjassa tosiaan tämä kerrotaan, mutta itse asiassa, miten mä olisin tehnyt tämän eri tavalla, niin on se, että kun tämä leffa alkaa siitä, että se Krisu kävelee Rööperissä 80-luvulla, itse asiassa niin kuin viiskulman yli kävelee, se on muuten hieno kuva ja hyvä aloitus just nimenomaan, kun halutaan kertoa Rööperistä, niin viisikulmasta aloitetaan leffa. Ja auto ajaa siihen ja on silleen, että no niin, hyppä kyytiin. Ja sit se viedään rantaan, missä se sitten alkaa tavallaan muistelemaan. Ja sitten
siitä niin kuin periaatteessa leffa alkaa. Ja sitten leffan loppupuoliskolla sitten palataan sinne ja tämä Krisu ammutaan siihen. Mutta siinä näytetään tosiaan, että ne on tämän snobin, tai leffassahan tämän hahmon nimi on Korppu, niin hänen miehiään. Mä olisin tehnyt sillä tavalla, että mä en olisi näyttänyt, että kuka sen ampuu. Tai itse asiassa mä en edes olisi näyttänyt, että se tapetaan, vaan nimenomaan jätetään katsojalle se, että hetkinen, tapettiinko se vai ei? Mitä tässä kävi? Vaikka niin kuin sillä tavalla, että se olisi tyyliin niin kuin sanottu sille, että kun se vietiin merenrantaan, niin silleen, niin kuin, että no niin, että lähde takaisin sinne Ruotsiin, että ui, vaikka näin. Mutta niin, mä en olisi paljastanut sitä, jos olisin itse ohjannut tämän elokuvan ja saanut tehdä tämmöisiä päätöksiä. Ja vaikka mä tykkäänkin Pekka Valkeajärvestä ja hänen ukihahmostaan, niin itse asiassa jossain kohdissa, etenkin siinä kun hän tapaa Krisun siellä jollain mökillä, missä se latailee sitä konepistooliaan, niin siis mulle tuli vähän liikaa ehkä tästä hahmosta mieleen toi hillosilmä Munk, jota hän näyttelee Vareksessa, joka myös on Aleksi Mäkelän elokuva, ja itse asiassa myös Kari Hietalahti, hänessäkin on vähän liikaa samaa kuin Tetsuo Sinkkosessa, joka on myöskin hahmo ensimmäisestä Vares-leffasta. Ja itse asiassa näiden hahmojen kohtaamiset vankilassa, niin se on niin kuin, se tuo liikaa Vareksen mieleen. Itse asiassa se on niin kuin semmoinen juttu, että niin kuin mikä ehkä häiritsi myös, etenkin nyt tällä kolmannella katselukerralla. Ensimmäisellä mä en muuten kiinnittänyt tohon asiaan mitään huomioon. Kyllä mä varmaan silloin Vareksi oli jo nähnyt, en tiedä. Mut siis, niin, periaatteessa mulla ei ole niinku mitään nokankoputtamista noin muuten näyttelijöistä. Siis mun mielestä esimerkiksi Samuli Edelman vetää ihan hyvin roolinsa. Ja sitten Peter Franzén, mun mielestä silloin tosi hyviä semmosia narkkarimaneereja siinä vaiheessa, kun leffan loppupuoliskolla hän tosiaan on aika paskana sitten sen takia, kun se on piriä käyttänyt vähän liian kauan, niin se on ihan vitun kurjassa kunnossa. Niin mun mielestä sillä on hyviä maneereja siinä, ja siis selkeästi on kyllä niin kuin tehty läksyt ja opiskeltu ja näin. Tiedättekö, mulle silti jää vähän semmoinen fiilis, että nyt mä katson Peter Franzénia näyttelemässä narkkaria. Eikä sillä tavalla, että mä uskoisin, että siinä on Krisu, joka on pirinisti. Niin mä en niin kuin siihen valitettavasti tässä usko. Että tää jää vähän silleen niin kuin monessakin mielessä puolitiehen, eikä pääse ihon alle. Toki, jos tätä katsoo Aleksi Mäkelä tai Mäkelä Selin elokuvana, niin tässä ei ole mitään vikaa. Silloin tämä on niin kuin 5 tähden leffa, jos katsoo näin, mutta se, että mä jään valitettavasti toivomaan tuosta tarinasta hieman toisenlaista näkemystä. Siis esimerkiksi vaikka Aku Louhimies, jos olisi ohjannut tämän elokuvan, niin olisi voinut olla itse asiassa semmoinen, mistä mä olisin varmaan tykännyt, koska tykkään esimerkiksi Louhimiehen kasipallosta myös, niin missä myös on vähän tämmöistä narkkarimeininkiä, rikollismeininkiä. Että niin kuin, miten tämä nyt kiteyttäisi, että mistä mä niin kuin koputan nokkaan, niin on se, että mun mielestä tyylivalinta tavallaan on niin kuin tohon tarinaan väärä. Mut joo. Se on vaan mun mielipide. Mä tiedän, että tää on todella pidetty elokuva ja todennäköisesti suurin osa teistäkin, jotka siellä kattoo, niin on sitä mieltä, että mä oon nyt väärässä. Ja kertokaa se sitten tohon alapuolelle, jos ootte sitä mieltä. Itse asiassa tuolloin 2000-luvun alkupuoliskolla, tai siis ensimmäisen vuosikymmenen aikana, niin Aleksi Mäkelän leffoissa, siis Matti, Vares ja sitten tämä Rööperi, kun katsoo kaikkia kolmea, niin jotenkin niinku, nämä on vähän niinku samasta muotista. Mutta toki se on tavallaan hyvä, että ohjaajan niinku tyylin tunnistaa, että siinä nyt ei ole mitään pahaa.
paha, mutta sekin ehkä oli vähän yksi semmoinen juttu, mikä heti leffan alussa itse asiassa. Mä olisin niin kuin jopa fontit valinnut toisella tavalla. Siis sillä tavalla, että viedään se katsoja oikeasti sinne niin kuin 60-luvulle, 70-luvulle. Niin kuin mä olisin ehkä siihen kaivannut toisenlaista panostusta. Ja itse asiassa ei lopputeksteissä vielä alkaa soimaan niin kuin Timo Rautiaisen ja Trio Niskalaukauksen, vai onkohan pelkästään Timo Rautiaisen, no kuitenkin niin kuin rööperi biisi, niin sekin oli mun mielestä vähän silleen väärä valinta. Elikkä ei missään nimessä pitäisi olla tuommoista 2000-luvun äijärokkia. Siis mä ymmärrän kyllä, että varmaan just sitä yleisöä kosiskellaan tällä leffalla. Mutta niin kuin, no joo, okei. Ehkä mulla on vaan asenneongelma, en tiedä. Mutta jos olette eri mieltä, niin kertokaa tohon alas. Jatketaan keskustelua siinä. Kiitos kaikille katsojille. Jos ette ole tilannut kanavaa, niin pistäkää tilaukseen. Ja muistakaa tosiaan, että voitte liittyä myös tuosta jäseneksi. Klikatkaa siitä liity- tai join-nappia. Ja käykää nyt ainakin katsomassa se video, missä mä kerron, että mitä te saatte, jos te liitytte kanavan jäseneksi. Ja kertokaa toki tuohon alapuolelle myös, että mitä leffoja tai leffa-aiheisia juttuja mä voisin käsitellä tällä kanavalla jatkossa. Kiitoksia kaikille katsojille ja nähdään seuraavan videon parissa sitten. Moikka moi!